Morjesta. Viimeistä testiä viedään tällä MSI:n coolerilla. Eli nyt olisi aiheena vesi vs. jäähdysneste. Eli mulla on tuo nyt 100% jäähdysneste sisällä. Tehdään tällä lämpötesti. Sitten vaihdetaan vesi tuonne sisään ja tehdään sama testi uudestaan ja katsotaan, onko siinä mitään eroa. Autolla se ero on aika pieni. Mä oon kokeillut joskus ilman termostaattia. Ja mun mielestä tällä jäähdysnesteellä on matalampi lämpötila. Eli sillä jäähtyy paremmin kuin vedellä. Mutta sehän on aivan eri asia kuin tämmönen. Koska täällä on lämmöt puolet matalammat. Ja sun muuta virtaavuuskin varmaan ihan eri luokkaa. Ja sun muuta eroa. Niin tämähän voi jäähtyä paremmin ihan vaan vedellä. Kohtahan se selviää. Niin, ja tämä on sen takia viimeinen testi tällä MSI:n coolerilla, koska mä ostin tämmösen upgraded version. Eli tämä pitäisi olla paras hintaluokassaan. Tää on Arcticin. Ja tää on kans tuo 280 pitkä. No se ei hirveästi ole valikoimaa noissa 280 pitkissä, mutta tämä vaikutti ainakin olevan ihan hyvä. Mutta joo, eiköhän aloita testiä. No niin, tässä ekassa testissä me käytetään tämmöistä 100% jäähdytinnestettä Nordic-merkkistä, mutta sillä nyt ei oikeastaan väliä, että mitä se on. Tosiaan 100%. Ja täällä ei lukenut ollenkaan, että mitä tää sisältää, aika mielenkiintoista. Mutta tää täytti ton PS6580 vaatimuksen. Ja tätä netistähän me löydettiin heti nämä tiedot. Elikkä sisältää monoetyleeniglykolia 95%. Mutta mitähän nuo loput sitten on? No ne on varmaan sitten noita inhibiittejä. Ikinä nähnytkään tuommoista sanaa. Tai kuullutkaan tuommoisesta. Joo. Ruostumista ja vaahtoamista vastaan. Joo, että laitetaan tämmöstä. Tai no, me laitettiin viime videossa jo, niin me laita uudestaan. Elikkä me voidaan käytännössä ottaa suoraa testi tästä nyt tällä näin. Titti dii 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 titti dii. Vissiin mikki toimii. No joo. Eli aloitetaan tämä meidän testi tästä vaan. Eli aloitetaan tämä 5 minuutin testi tuolta noin ja aloitetaan se. Ja katsotaan, että mitä tässä tapahtuu. No joo, eli me ollaan taas pudottu tonne 140 wattin tehoa suurin piirtein. Et sellaista. Elikkä tuonne on taas tullut jotain tukkeumaa ilmeisesti. Vaikka mä sen justiin putsasin, ei oo montaa päivää. Elikkä tuolla on vaan moskaa ilmeisesti tuolla ton syylärin sisällä, jäähyttimen sisällä tuolla. Että joo. Me on taas nää lämmökin noussut, oliko ne 6.2 viimeksi, nyt on 6.4. Et sillä on ihan varmasti tullut jotain tukkeumaa taas. Kyllä, no joo. Mutta mä nyt en tätä jaksa alkaa puhistaa. Mä voin pistää tähän vaikka ne sen vanhan tuloksen näkymiin tähän vielä, niin että voitte siihen verta, kun tuo oli puhas vielä. Varmasti, että sillä ei ollut mitään moskaa tuolla ton prossun lähellä. Mutta joo, otetaan seuraavaksi tuota nesteet pihalle ja vaihdetaan vesi tonne tilalle. Tää on kyllä jokseenkin mielenkiintoista. Eli tätä vieläkin lähtee näin paljon moskaa. Ei nyt läheskään niin paljon mitä aluksi,
Mut kumminkin jonkun verran. Ja katsotaan tänne. Joo. Eli tuli sellainen vinkki, että tämän kannattaa puhdistaa vaikka hammasharjalla. Mä pistän siihen vaikka jotain vähän tujumpaa, jotain vähän hiovaa tavaraa. Ja mä putsaan sitten sillä tämän näin. Niin sekin voisi ehkä vähän auttaa. Mutta on kyllä mielenkiintoista, että sillä on vieläkin näin paljon moskaa. Ja mä oon aika monta kertaa kumminkin tuon huuhellut jo. Mutta ehkä se ultraääni pesu justiin. Se irrotti sitä moskaa ja mä niitä sanon pihalla sitä vaan jostain syystä. Joo, no. Sitten vaan vettä sisään. No niin, nyt olisi tää putsattuna. En tiedä oliko tästä hyötyä, mutta on tää ainakin paremman näköinen nytte. Hammasharjalla mä tämän putsasin vaan niin kuin joku ohjeisti. Käytin fairia ja sun muuta tässä putsauksessa. Mutta juu, kokeillaan, kasataan ja täällä on tosiaan vettä nyt. Pelkkää vettä. No niin, nyt tois ton vesitestin vuoro ja mä huomaan täällä heti eron. Elikkä kattokaa tota pump-fania. Täällä on nyt yli 4000 kierrosta ja tässä oli jäähdytysnesteellä reilu 3000 kierrosta. Elikkä meillä on nyt 1000 kierrosta enemmän tuolla meidän pumpulla. Niin totta kai tuo neste nyt kiertää huomattavasti paremmin myöskin. Elikkä periaatteessa pitäisi jäähyttääkin paremmin. Ja meillä on heti täällä tää on ollut puoli tuntia käynnistää kone, ja me on tää lämpötila 3-4 nytte. Elikkä onko se nyt aste vai mitä matalampi, mutta kumminkin. Pientä eroa. Elikkä näillä on jonkun verran eri viskositeetti. Mikä koira? Tekeekö nyt taas tymmyksiä täällä? Joo. Koolta saat ruokaa. Joo. Joo. Eli tämä on tavallaan paljon jäykempää tämä. Sen kyllä huomaakin heti. Tämä jäähdytysneste. Eli se vastustaa enemmän kuin tämmöinen vesi. Ja se johtuu tuosta nyt tuo homma. Ja toki näillä on myös eri ominaislämpökapasiteetti, mistä joku mainitsikin, ja sitten paino myös. Ja totta kai sekin sitten, tai nekin vaikuttaa tietenkin tähän meidän jäähtyvyyteen sitten. Joo, laitaan testi tulille. Tuolta noin. No joo, mä heti huomaan tässä eron, elikkä nyt ei tullut heti thermal throttlingia ollenkaan. Täällä on vieläkin no. Elikkä nyt tämä vaikuttaa aika lupaavalta jo. Toki meillä on tuo korelämpötila vieläkin huomattavasti korkeampi, mitä tässä oli silloin alun perin. Mutta nyt ei ole kumminkaan 100 asteessa. No niin, no nyt tuli thermal throttled. Sitten joo, mutta on tämä nyt selkeästi parempi. Tai katsotaan noita watteja, niin nyt saadaan semmonen 155 wattia tällä hetkellä. No nyt on 160 wattia jo. Ja me saatiin sillä jäähdytysnesteellä saatiin vaan 150 wattia. Eli onhan tämä nyt aika niinku positiivista kumminkin jo. No joo, kyllä se thermal throttling sieltä vaan taas tuli. Mutta
Tämä on nyt parempi. Me saadaan semmoista 10 wattia enemmän kuin aikaisemmin täältä. Elikkä se on aika niin kuin positiivista. Tästä vielä puuttuu joku reilu 10 wattia. Ja lämpö on pikkasen matalampi täällä. Se on ihan hyvä. Ja meillä on nää, tää kellotaajuus täällä on suhteellisen vakio nyt ollut. Ennen se pomppi aika pahastikin. Mutta joo, tämä on siis kyllä. Vedellä toimii selkeästikin paremmin kuin pelkällä jäähdytysnesteellä. Joo. Tuohon äskeisen testiin perustuen olisi hauska tietää, miten paljon tämmöinen Redlinein vaatyövetö vaikuttaisi. Elikkä tämähän on tarkoitettu auton jäähdytinnesteeseen lisäaineeksi, ja tällä saa pudotettua jäähdytysnesteen lämpötilaa ihan niin kuin huomattavastikin. Elikkä jopa 18 astetta. Ja tämmöistä olisi niin kuin tosi mielenkiintoinen testata tämmöisessä näin, että miten tuo tämmöinen oikeasti vaikuttaisi. Eli laittaisi tätä näin ja sitten pelkkää vettä. Ja tässä on kaikki tarvittavat lisäaineet, joita ette mitään muuta laittaakaan. Pääsyy, minkä takia mä olisin justiin tämän coolerin, tämän Arcticin, niin täällä on tämä prosessorin kiinnitys erilainen. Ja mä veikkaan, että tämäkin voi vaikuttaa jonkun verran tuohon lämmönsiirto-ongelmaan. Jännä nähdä, että miten hyvin tämä nyt toimii sitten. No joo, kyllähän se tuo vesi vaan oli parempi sitten jäähdytinnestettä. Elikkä siellä oli joku sen muutama asteen ero. Ja pumpun kierroksella oli noin 1000 enemmän, että se vaikutti varmaan eniten justiin se homma siihen. Toki mä puhdistin sen lämmönsiirtolevyn, sen kuparisen sieltä ihan täydellisesti, varmaan vartin sitä hinkkasi, että se on tosi hyvää nyt, että sen ei pitäisi vaikuttaa siihen lämmön siirtymään mitenkään negatiivisesti ainakaan enää. Mut juu, kyllä, sitä on tää vesi. Vesi on parempi vaihtoehto. Mahdollisimman paljon vettä ja mahdollisimman vähän jäähdytysnestettä, tai mitä halukaan laittaa sinne suojaamaan korroosiolta sun muulta. No juu, jos kiinnostaa nähdä vielä videota, niin kun mä tämän tänne laitan, että miten tää vaikuttaa niihin lämpöihin. Mä veikkaan, että se jonkun verran vaikuttaa. Musta tuntuu sille, että on vieläkin jollakin lailla tukossa tämä mun MSI täältä. Niin sen takia tällä voisi tuo mielestä nyt paremmin. Saa nähdä. Mä teen sitä videota, jos jotakuta kiinnostaa nähdä. Mut juu, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!